Tänään on pohdittu paljon sitä, miten sosiaalisella medialla tehdään rahaa, miten sitä voidaan hyödyntää liiketoiminnassa. Mutta mikä se sosiaalinen media on, Ville Lehtovirta, Aleksin Kai? Hyvä kysymys. Sosiaalinen media ei ole Flickriä, eikä Twitteriä, eikä Twitteriä ja muita vastaavia, mitä puhutaan, vaan se on, oikeastaan sanoisin, että se on kaikki se, mitä yrityksestäsi tai tuotteesta puhutaan verkossa. Ja sinä saat myös itse osallistua tähän keskusteluun. Ja kannattaa osallistua. Kannattaa. Marjukka Nyberg, Embrain, miten sosiaalista mediaa pitäisi mitata? Puhut varmaan siitä, että miten siellä takana olevia mielipiteitä pitäisi hyödyntää tai mitata. Niin nythän on kaksi tämmöistä valtavirtaa. Toisaalta perinteisesti on mitattu niin kuin volyymiä ja kävijöitä ja tätä niin kuin sen tavallaan tiettyjen palstojen merkitystä sitä kautta, että selvitetään, että kuinka paljon ihmisiä siellä on eli kuinka paljon trafiikkia ja kuinka paljon kannattaa mainostaa niillä sivuilla. Se on yksi tämmöinen haara. Mutta toisaalta niin mä edustan sitä puolta, joka on keskittynyt tähän sisällön mittaamiseen. Eli mitataan, koodataan, seurataan ja vedetään johtopäätöksiä siitä, että mitä mieltä ihmiset ovat siellä ja sitä sisältöä niin analysoidaan. Perinteisen sisällön analyysin voisi sanoa näin. Eli tavoitteena on löytää keinoja sitten sitä kautta, miten hyödyntää sitä organisaatioissa, että saadaan selville, mitä ihmiset on mieltä, koska ne vaikuttaa, ne tietyt ihmiset näiden organisaatioiden tulevaisuuteen ja siinä mielessä tiedon sisältö on tärkeää, ei vain se, ketä siellä käy. Markku Huusko, Uusi Suomi, miten sosiaalinen media muuttaa mediaa? No sosiaalinen media on tuonut siis ihmiset nyt kuvioon mukaan, siis lukijat, tavalliset kansalaiset ja samalla tavalliset kansalaiset ovat tuoneet myös tuonne mediaan aivan toisenlaista sisältöä ja saaneet myös toimittajat toimimaan hieman uudella tavalla. Tappaako sosiaalinen media vanhan perinteisen median? Ei missään tapauksessa. Kyllä niin on, että vanhaa perinteistä toimittajakuntaa tarvitaan, mutta nyt on sitten sillä lailla, että sen vanhan perinteisen toimittajakunnan pitää mukautua ja sopeutua tähän uuteen maailmaan todella vauhdikkaasti. Jos ei sopeudu, niin kyllä putoaa kelkasta ja sellaiset mediat eivät pärjää. Tuomo Meretniemi, Aurinkomatkat. Miten te hyödynnätte sosiaalista mediaa liiketoiminnassa? Me on rakennettu ihan oma palvelu, paikkaauringos.fi, joka pohjautuu puhtaasti siihen, että kuluttajat neuvoo toisiaan, antaa lisää informaatiota, kuvia, matkakertomuksia, videoita, kysymyksiä, vastauksia ja suoraan hyödyttää meidän liiketoimintaa. Aiotteko lisätä panostuksia jatkossa? No kyllä panostuksia lisätään, mutta se ei ole itse asiassa niin hirveän kallista. Se vaatii enemmän miettimistä ja aikaa ja sitoutumista sille ja hyväksymistä, että tämä on tärkeä juttu. Ei se itse tekeminen nyt ei niin hirveästi maksa, että yhden TV-kampanjan hinnalla tehdään ihmeitä. TV-kampanja on ohi 2 viikossa, mutta jos sillä rahalla rakennetaan palvelu, niin se on vuosiksi olemassa. Ahti Martikainen, TeliaSoneran viestintäjohtaja, miten te hyödynnätte sosiaalista mediaa? Osin markkinoinnista ehkä näkyvin hyödyntämisalue on asiakaspalvelu. Eli pyritään tuomaan asiakaspalvelusta läheisempää, nopeampaa, ehkä jopa sosiaalisempaa. Eli sosiaalisen median keinoin nopeutetaan ja parannetaan asiakkaiden palvelua verkossa. Tuleeko siitä myös taloudellista hyötyä? Tulee. Eli mitä nopeammin asiakkaat saavat palvelua siellä, sitä enemmän voidaan siirtää resursseja muihin palveluihin. Kiitos.